Juotaisiin, punkkua kyllä me juotaisiin, punkku maistuu hyvältä. Missä on Se menee ihan plussin kaava, eli se Pitää maistuu tuoda rahaa ja... punkkua pöytään. Miten voi? Tää musiikki Sä löydät ihmiset. vaistolla se Y, K ja Y. Mutta ajattelin vasta nyt. Jos Me ollaan meille istuttu lisää vain 4 tuntia, juotaisiin, niin vasta nyt punkkua kyllä me juotaisiin. Punkku maistuu hyvältä, sitä pitää saaman täydeltä. Makeaa vähän ja hapantakin, sitten menee jo paremmin. Tässä kun saakuri punkkua ois, siitä vain mukin ja mukista pois. Mulla on markka ja sulla on 5, haepa lesti, punkkua siis. Punkkua, johan menee paremmin. Punkkuu, kaikki mukaan. Punkkuu, stemmoja. Punkkua. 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 Johan menee paremmin. Eikö todellakaan mene paremmin? No niin, onnistuu.